Moikka! Lyhyt kanavointi tähän hetkeen sulle. Sä tunnet, jos tää on sulle tää viesti, mutta sä oot löytänyt tämän tarkoituksella. Ota kaikkea se, mikä sulle resonoi. Ja jos siellä on jotain, mikä ei resonoi, niin sitten se on tarkoitettu jonkun toisen kuultavaksi. Tämä tuntuu vähän siltä, kun mentäisiin jonnekin menneeseen elämään. Elämä alkuun oli laivaa merellä. Ja nyt musta tuntuu, että mä oon siellä niin kuin laivan sisätiloissa, niin tulee vähän semmoinen viba, niin kuin, siellä olisi niin kuin, se on puuta kaikki siellä niin sisällä. Ja mikä tää on tää laiva tuolla Tukholmassa? On käynyt monta kertaa siellä niin ja se on kaikin tavoin tuttu, mutta sä muistat sen. Ja täällä on niin kuin hyvin synkkää. Täällä on pimeätä. Täällä on aika kosteeta. Ei ole ihan niin kuin kuiva tää tila, vaan siinä on vähän kosteutta ja vähän semmoista tunkkasta hajuakin. Ja täällä on useampia henkilöitä täällä näin. Osa on huonovointisia. Keripukki tulee mieleen. Tämä on pitkä reissu, mikä on tehty, mikä on takana ja te olette niin kuin laivan henkilökuntaa, merimiehiä. Te olette merimiehiä, jotka on niin kuin, te olette kuljettamassa jotain. Tämä ei ole kalastusalus tai mikään semmoinen, vaan te olette kuljettamassa jotain maasta toiseen. Tosi pitkää reissua teette. Ja tämä matka on jatkunut tosi pitkään. Ja siellä alkaa olla niin kuin tosi väsynyttä ja huonovointista, nälkästä. Vähän semmoinen pieni epätoivo alkaa olla siinä, niin tämän porukan keskuudessa. Ja odotus siitä niin, että pääsisi jo maihin, pääsisi jo perille. Okei, tämä
Tämä kyseinen laiva ei ikinä päässyt perille. Nyt tässä näin menneessä elämässä, missä sä oot ollut tässä näin niin kuin tutkimusmatkalla tai tässä näin niin kuin kauppalaivan merimiehenä siinä niin, ja kokenut ensinnäkin sen pitkän matkan ja kaikki nämä epätoivon tunteet ja kaikki mitä siellä on, että se ei ikinä lopu ja sitten se päättyi Karille ajoon. Tai muuhun tämmöiseen, missä laiva oli ikinä päästy perille, vaan se uppos sitten sinne niin, ja kyydissä olleet kuoli kaikki. Kukaan ei selvinnyt hengissä tästä näin. Ja tämä on ollut sen verran traumaattinen niin kuin menneisyyden tapahtuma, niin tässä on jotain semmoista, mitä sä kannat nyt sun mukana myös tähän näin hetkeen. Ensinnäkin musta tuntuu, että sä et viihdy yhtään niin kuin ahtaissa pimeissä tiloissa. Että sulle alkaa tulla semmoinen ahdistus ja pakokauhu jopa näissä ahtaissa tiloissa. Ja se juontaa ihan suoraan tähän juurensa, että sä oot ollut niin kuin kuukausikaupalla. Ja sä oot ollut siellä laivassa siinä elämässä. Ja sen lisäksi sä oot vielä kuollut sinne sisälle siinä elämässä. Ja sä kannat tätä näin niin kuin kokemusta sun mukana. Sus saattaa olla semmoista rauhattomuutta. Rauhattomuutta, että sä et oikein niin kuin, viihdy pitkän aikaa samassa tilassa. Se näkyy sussa semmoisena tietynlaisena impulsiivisuutena. Sä saatat muuttaa usein tai vaihtaa työpaikkaa usein. Sulla alkaa tulla semmoinen niin kuin pieni ahdistus siitä, niin kun sä pysyt liian kauan yhdessä paikassa. Okei, ja mä näen myös tämmöistä niin kuin pientä reckless-tyyppistä, niin kuin, että sä teet semmoisia välillä niin kuin äärimmäisiä asioita elämässä. Semmoisia, että sä et hirveästi niin kuin siinä vaiheessa ajattele tai välitä sun hyvinvoinnista tai mieti sitä etukäteen ollenkaan, vaan se on hyvin niin kuin semmoista niin kuin, extreme-tyyppistä tapahtumaa saattaa olla. Nyt tulee jotain base jumping-tyyppistä niin kuin mieleen, muuta tämmöistä moottoriurheilua, vauhdikasta. Sä vähän niin kuin pakenet olemista. Susta tuntuu, että sä oot vapaa ja sä elät vaan sen vauhdin ja sen liikkeen kautta. Se, että kun sä pysyt liikkeessä, niin sä elät. Kun sä pysyt liikkeessä, niin silloin sä voit tuntea sen niin kuin elämän siinä. Niin. Ja sulla alkaa heti ahdistaa, kun asiat alkaa pysähtyä. Ja se alkaa olla semmoisessa pisteessä, että se ei ole enää tasapainossa se asia. Ja nyt, että sulle tulee tässä näin sitä viestiä siinä niin, että jos sä pysähdyt kuulemaan, että mistä tämä kaikki niin kuin on lähtöisin, mistä se kaikki niin kuin kumpuaa, tämä tarve pysyä liikkeessä, tarve vauhdille, tarve niin kuin sille impulsiivisille päätöksille,
semmoinen, niin kuin, että musta tuntuu, että sä nautit siitä niin, että sä oot niin impulsiivinen, mutta sä myös kärsit siitä. Ja ympärillä olevat ihmiset kärsii siitä niin kuin aika ajoin. Ja sun on vaikea pitää mitään semmoisia pysyviä ihmissuhteita. Sä oot saattanut menettää jonkun henkilön sen takia, koska sä et ole pystynyt pysähtyä. Koska sä pakenet koko aika sitä pysähtymisen tunnetta. Ja se tasapaino on nyt se, mitä tässä haetaan. Kun sä pysähdyt tuntemaan sen, mistä tämä kaikki kumpuaa, mistä tämä kaikki lähtee. Mistä tämä sun tarve. Ja ymmärrät sen, että se ei ole oikeasti se sun syvin sinä, vaan sulla on olemassa vanha trauma, joka on johtanut tähän käytösmalliin ja tähän tapaan olla. Ja samalla, kun sä voit hyväksyä sen itsessäsi, että sulla on tämä, niin kun sä hyväksyt sen, niin sä voit samalla päästää siitä vähän irti ja löytää enemmän tasapainoa siihen olemiseen. Sä voit saada ne molemmat puolet. Sä voit saada sen vauhdin ja elämäntunnun. Ja sä voit saada sen turvan, rakkauden, sen läheisyyden, minkä sä voit saada toisen ihmisen kanssa vaan pysähtymällä, näkemään sen toisen ihmisen ja näkemään oman itsesi. Sua kehotetaan nyt lähteä tutkimaan tätä tasapainon mahdollisuutta. Sä oot upea. Ja sulla on tosi paljon edessä sun elämässä.